Jukka Rintala, sinulla on valtavan pitkä ja upea ura vaatesuunnittelijana. Onko se oikea termi? No, mä oikeastaan käytän sitä muotitaiteilijan nimeä. Mulla on pitkä ura. Mä oon valmistunut taideteollisuudesta 1976. Ja sitten kyllä mä olen pitänyt maalausnäyttelyitä vuodesta 1984. Tämä on aika monipuolinen tämä mun osaaminen ja sitten tämä tekeminen. Kuinka sinä tulit aikoinaan lähteneeksi tälle alalle? Mistä sinä sait kipinän? No oikeastaan se oli silloin jo kouluaikana. Kun mä olin siinä noin 12 vuotta, niin mä ajattelin, että mä voisin olla tällä alalla. Ja sitten vuonna 1969, niin mä osallistuin Anna-lehden euromuotikilpailuun ja sain toteuttaa mun ensimmäiset asut. Että oikeastaan siitä on jo aika paljon aikaa. Oliko koulussa sinulla joku oppiaine, josta tuli eväitä tämän tyyppiseen toimintaan? No oikeastaan mä sanoisin, että mun historian opettaja oli luokanvalvoja ja hän sitten pisti oppilaat kirjoittamaan paperille, että mikä teistä tulee isona ja suurena. Ja sitten hän luki siellä luokan edessä. Siellä oli kaikki muut paperit olivat tyhjiä, ainoastaan yhdellä luki muotisuunnittelija. Ja se oli minä. Ja hän sanoi, että yksi teistä kuvittelee tietävänsä, mikä hänestä tulee. Siitä tuli aika hyvä tevä. Oliko sinulla kenties joitakin esikuvia? No, on tietysti, maailmassa on niin kuin tosi hienoja taiteilijoita ja muotitaiteilijoita ollut ja on koko ajan. Se vaatii niin kuin laaja-alaista osaamista. Et sen mä oon kyllä niin kuin, itse niin kuin, jo osannut niin kuin havainnollistaa silloin jo aikaisessa vaiheessa. Pitää osata aika tosi laaja-alaisesti tehdä kaikkea. Ja niitä on ollut aika paljonkin. Ja tietenkin tämä on semmoista alaa, että sanotaan paljon, että on niin kuin kilpaillaan. Mutta kaikista suurin asia on kilpailla itsensä kanssa ja tehdä aina hyviä asioita ja uusia juttuja. Näin maallikkona itse ajattelen, että sinun työsi ovat hyvin omaperäisiä niin muodoltaan kuin väreiltäänkin. Mistä sinä ammennat luovuutta? No, mä sanoisin juuri täällä messulla äsken tuossa kävi semmoinen tutkijaprofessori, joka tutkii henkimaailman asioita. Ja mä ajattelin, meillä jäi vähän juttu kesken siinä kyllä, mutta kyllä se tulee tietysti ympäröivästä maailmasta ja elämästä ja taiteesta ja kaikesta, mitä seuraa, musiikista etenkin. Ja sitten itse niin kuin tavallaan sisältä itsestä, niin se pitää niin kuin tavallaan muokata kaikki asiat. Hyvin niin kuin musiikkikin on ollut minulle hyvin läheistä, että muun muassa juuri nyt tällä hetkellä, kun sä teet tätä tupetusta, niin mä olen puhustanut semmoisen hienon konserttikiertueen, mikä oli eilen Lahden Sibelius-talossa. Nyt se on Turun konserttitalossa tänään kaksi kertaa ja huomenna Tampere-talossa. Ja sitten 30. päivä tuolla Helsingin musiikkitalossa. Siellä mä olen pukenut soittajat ja sitten Tarja Turusen hienoihin asuihin. Että ne näkyy siellä meidän Facebookissa ja Instagramissa myöskin. Luovuus ruokkii luovuutta selvästikin. Kyllä, joo, ja monet asiat vaikuttaa, kyllä. Koko ajan se, mitä tekee ja mikä on ympärillä ja erilaiset ihmiset. Kun sinä jo kouluaikana näit oman tulevaisuutesi edessä, olet ollut uskollinen sille, mitä ajattelit silloin. Minkälaisia ohjeita antaisit nykypäivän nuorille, joilla on elämän suuret valinnat vielä tekemättä? No mä sanoisin, että kyllä niin kuin tärkein asia on aina niin kuin seurata sitä omaa tietä. Tavallaan kyllä aika paljon tietää kyllä sitten itse sisällä, mitä haluaa, mutta sitten on elämähän polvelee jokaiselle aina niin kuin yllättävästikin eri suuntiin. Et sitten meillä on kaikilla oma elämämme ja omat sitten mahdollisuudet tehdä ja kaikkihan suurin osa vaikuttaa siitä, että millainen
kontaktiverkosto tai ympäristö, yhteistyökumppanit sinulla on. Ei kukaan ei voi tehdä yksin mitään. Sinä olet tehnyt töitä monilla eri vuosikymmenillä ja nyt eletään tämmöistä hurjaa teknologian kehittymisen ja viestintäteknologian kehittymisen aikakautta. Miten se on muuttanut sinun luovuuttasi, tapaa tehdä työtä, tapaa ajatella ja kehittää tuotteita? No, tänä päivänä tietysti pystytään tekemään, niin kuin, toteuttamaan eri tekniikoilla paljon sellaisia asioita, mitä aiemmin ei. Että esimerkiksi kaikki tämmöiset digitaaliset painot ja muut kaikki asiat, tekniikka on tullut tähän, myöskin tähän muotialalle. Mutta kyllä se on niin kuin, kuitenkin ne perusasiat, ne ovat ja pysyvät varmaankin se, että taiteilijalla on se oma kädenjälki ja oma viiva ja oma osaaminen. Ja se on se juttu, mikä tulee sieltä selkäytimestä. Et ei se tule välttämättä sieltä tietokoneen ruudulta. Hienoa. Täällä on sinulla suurta, sanoisinko, fanijoukkoa selvästikin ollut ympärillä. Minkälaisista asioista ihmiset sinulta kyselevät? No kaikenlaisista, ja sit se on niinku ilo tavallaan semmoinen, että viime viikonloppuna olimme Seinäjoella ja nyt tulimme tänne sitten tänä viikonloppuna ja huomata, että on niinku vakioasiakkaita ja ihmiset käyttävät tuotteita pitkään ja sitten ne on niinku kokevat ne, että ne ovat korkeatasoisia ja Suomessa tehtyjä.